No nallipaini on tämmöinen lapsen ja aikuisen yhteinen harrastus, missä harjoitellaan koordinaatiota ja motorisia taitoja ja oman ruumiin hahmottamista ja silmäkäsikoordinaatiota. Ja tämä tapahtuu turvallisessa ympäristössä, ettei ole mitään riskiä eikä ole mitään taisteluosioita, vaan siinä tehdään oman tutun aikuisen kanssa tehdään näitä liikuntasuorituksia. Tämä on semmoinen perusliikunnan harjoitus, mitä kautta on mahdollisuus sitten mennä mihinkä lajiin hyvänsä, että mikäli haluaa sinne omalle kotiin sen NHL-tähden, niin kannattaa aloittaa melkein tämmöisestä monipuolisesta lajista, missä leikin kautta harjoitellaan näitä monipuolisia taitoja. Ja sitten juusto ja tomaatti ja kepsutti ja sitten uuni ja sitten syödään. No mitä sitten kun te painitte iskää vastaan, niin kumpi sitten on parempi? Kumpi voittaa? Minä. Jaa, sinä voit. Poika näyttää voittaa.